σκύνεψε έτσι. Κουβέστα στο τάμα, έκο έτσι. Έτσι λέει να ζητά. Ναι. Θα λέει βαρμα μείνουν χίκια βάιν, άντεξε. Meinasin sanoa just jotain. En kyllä tai. Eikö voin sanoa, itse asiassa kyllä pystyn sen verran puhumaan vielä. Saan puhua nyt. Tämä on sinun omaksi parhaaksi. Hyvät naiset ja herrat, tässä ääni, joka yleensä jää esittelemättä, niin otetaan nyt kerrankin ajoissa. Keskellä seremoniamestari, herra Remmel. Kiitos vaan, tuhannet kiitokset. Mennään tähän loppuun musiikkia vuodelta 68. Hiltunen, sisältä löytyvää psykedeellistä laitetta soittaa tämä metsien mies, toteemieläin ja renesanssi-ihminen, hyvät naiset ja herrat, Hankasalmelta Hiltunen!
Hyvät naiset ja herrat, Hiltunen! Ei kannattaa välittää sateesta. Pari kolme tuntia eteenpäin muutama ollut ja Hiltunen on tuolla vanaamassa sitä pois. Get your body riding.